Moikka, mä oon taas Tuikkiva Tähti. Mä nyt kuvaan uudestaan tän puhelinkuorivideon. Mä kuvasin sen äsken, mutta kun mä alan katsoa sitä videoa, niin se alkoi näyttää, että siinä tapahtui jotain kummallista. Joten mä näytän nää nyt tässä nopeasti, koska sitä edellisestä videosta olisi tullut joku 10 minuutin mittainen, enkä mä sitten niin lopulta laittanut sitä tupeen. Joten kuvataan tän nyt uudestaan. Pidemmittä puheitta aloitetaan. Tässä on mun ekat kuoret. Nää on silikoonia, nää taipuu ja nää on tämmöset pinkit perhoskuoret. Tässä on tällaiset violetit kukkakuoret. En muista paljonko maksoi. Joo, nää on niinku muovia. Zebraraita läppäkuoret. Tällaiset. Kivat. Sitten on tällaiset, oottakaa. Tällaiset muovikuoret, jossa toi on muovia, toi on silikoonia. Tosta silikoonista näkyy läpi, vaikka te uskois. Tuohon mulla on paperit, mä näytän sitten viimeisenä. Itse tekemät kangaskuoret, nää näyttää joltain eläimeltä. Nää ei oo parhaat. Ja toiset vielä surkeammat kangaskuoret, nää ei oikeasti. Siis nää ei pysy yhtään missään. Tässä on nyt 3 itse tekemät soft kangaskuoret, eli tässä on tällaiset ihan värisille suklaapalaa. Nää on siis, tää yrittää sitten suklaapalaa. Niin tässä on tällaiset ihan väriset palat. Sitten tässä on tällaiset mustat, jossa on tuolla pinkki sydän ja joo. Sitten vielä tämmönen, missä on pinkit palat. Samanlainen kuin tämä, mutta pinkeillä paloilla. Sitten mennään niihin läpinäkyvien kuorien papereihin. Tässä on nyt tällaiset, jotka liittyy jotenkin maailmaan. Mä voin näyttää nää teille nopeasti. Union, Iso-Britannia, USA, erilaisia lippuja, Suomi, Kreikka. Tässä on 2 samanlaista, toinen näistä on mennyt pieleen, en muista kumpi. Sitten on tällaisia eläinkuoria. Tuossa on norppakuoret, käipiöluppakorva, tassunjälki, tällaiset koirakuoret, en kerro koiran nimeä. Tuossa on dalmatialaiskuoret, tuossa on kans koirakuoret, en kerro koiran nimeä. Ja zebra. Tässä on niinku kaikki mun eläinaiheiset. Tässä on sitten näitä mun värikkäimpiä kuoria. Mä niin yritin nyt laittaa nää. Mutta toi unohtui eläimistä, lössykkä, joten mene pois. No niin, aloitetaan täältä. Kielikynällä tehdyt, puuväreillä tehdyt, happy tusseilla, puuväreillä, rainbow, nuotteja, tarroja, tähtiä piirretty, happy birthday, palloja, mä vihaan näitä kuoria. Tällaisia lehtiä, onnistui mun mielestä aika hyvin. Sitten tällaisia ruutuja, tällaisia niinku kukkia ja ananas. Tämän kategorian nimi voi olla vaikka värikatastrofi. Sitten on tällaisia vähän niinku luontojuttuja. No en mä nyt tiedä onko tää luonto, mutta aloitetaan. Lumihiutale, auringonlasku. Tällainen sataa vettä ja salamoi, sataa vettä, pilviä ja näitä. Tässä on niinku luonnon juttuja. Sitten on tällainen tekstikuoret. Aloitetaan vaikka täältä. Kohta Tuikkiva Tähti, eli mun tallin kuoret. Kepparitallin. Love, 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 love. Mä en tiedä mitä mä teen on. Sitten yhdet parhaat kuorista. Summer. Sitten schoolies. Snow. Samanlaista kuin summer, mutta snow. Jotkut laulun sanat. Sitten älä koske puhelimeen tai mörkösyys. Se jää arvoisetukseksi, kenen puhelin se on teksti. Sitten on vielä tällaisia random kuoria, mitä mä en voinut sijoittaa yhtään mihinkään. Eli ice cream. Tommonen ihme juttu, tämä vihaan. Ja apple. Siinä oli kaikki mun puhelinkuoret. Toivottavasti tykkäsitte, me painaa sitä tilaa nappia. Eipä mulla tässä muuta. Se ois moi moi!